niin, what up kaikille. Tässä on Aten Teams-tutoriaalit. Moi. Mä nyt opetan teitä käyttää Teamsia. Eli kokouksen voi luoda tästä Create a Team. Todennäköisesti suomeksi jotain, että luo kokous tai jotain sinne suuntaan. Tästä näin. Nimeksi voimme laittaa vaikka ohjevideo. Noin. Ohjeita kaikille. Yes. Täältä voidaan laittaa, että halutaanko me, että mä pystyn kutsua ihmisiä vai että laitetaanko me, että kaikki, jotka niin kuuluu saman porukkaan kuin meikä, niin voi liittyä. Mä laitan näin. Private. Näin. Tästä pystyy lisätä. Mutta nyt skippaamme. Noniin. Meillä on täällä ohjevideo Teams. Noniin. Viestejä voi kirjoittaa vaikka täältä. Tästä näin vaikka, että moikka. Eiten tuossa pystyy valita, että kenelle me se laitetaan. Täältä voimme liittyä kokoukseen. Tuosta pystymme valita, että saammeko käyttää, tai saako Teams käyttää mikrofonia tai kameraa. Painamme hyväksy. Noin, tuosta saa kameran päälle. En nyt laita sitä, että näe naamaan, niin nyt tästä voimme laittaa vaikka moi. Näin. Tästä pystyy saada äänilaitetta, että mistä ääni kuuluu. Mikrofonin pystyy laittamaan tuosta päälle. Joo. Noin. Tästä saa myös pystyy jakamaan tämän kokouksen. Tästä pystymme jakamaan näyttöä vaikka. No, tuosta pystyy jakamaan näyttöä. Tuossa on sellainen valkotaulu, jossa voi piirtää. Tästä voi jakaa PowerPointia tai Exceliä, vaikka mitä. Kokouksen pystyy päättämään täältä painamalla End Meeting, näin, End, noin. Siinä se oli, yes, heippa.